But if you close your eyes, Mä en muista, tiedätkö yhtään mistä se meidän mönki on? Joo, hyvä kyllä. Okei. Meillä ei vaan avaimen. Auto. Mulla on vissiin 5 vai 6 naattia. Mä sain kyttäauton. Jekka. Tuu Pleasant väliin meidän kaa, koska tää on vähän Paskkaa me paskaa. luututaan tää nopea. Ainakin ehkä. Koska läpäsit teippiä. Mulla on deippi. Mä oon täällä BB. Ei oo semmoista, ei sitten ei löydy, ettei sitten juu. Saatit ne avaimet, voi vittu mitä hotwire ottaa. Ei mulkaan ei oo avaimia siis. Kiitos lahjoituksista. Eipä midi. Täällä burnaa Mä sain toinenkin. kypärän. Tuu kyytiin. Joo, eikä Lähetään näin. vittuun Pläsarista. täällä on vittu perästä. No niin, kyytiin poliisiautoa lähetään. Onks teillä poliisiauto? Missä toivotaan? Toivotaan jossain Mä löysin poliisiauton meille. Kyllä mä veikkaan, että tää mahtuu 5. vielä vittu loput luvut. Oi Mennään vittu, varo, vittu! saatana! Jumalauta. Missä Kuulostaa pahalta. Takaa, ja Auto siinä on vittu kypärä. toinen auto! Vittu, mä hyppäsin ulos! Mä hyppäsin vahingossa ulos! Vittu! Äijä vaan Mä hyppää. kuolin! Voi vittu, mä hyppäsin Hyppää vahingossa ulos ulos! Mä hyppäsin vahingossa ulos siitä autosta, ei! Ei vittu. Tää mönki on ihan paskaa. Meillä on 2 autoa. Oikeesti, tää mönki on ihan perseestä. Varma. Yläkerta, ei kun onks täällä joku? Vittu mä näen jotain harhoja. Saatana niin Älkää mäkin. käsit vittu Kuule. ampuko omia, te näette et missä omat menee seinienkin läpi. Mä kuulen jotain harhoja. Harhoja. Katolle, Kuulee täällä. Mä oon psykosit täällä, mä kuulen jotain harhoja. Mä näin, että lyhyen pöydän. Väistäkää! Putkan helvetti. Kuiva. Älkää vittu ampuko nyt tynnyreitsit. Kuiva ammuja. Ammuntaa. Älä voi vittu! Voi yks toi! Vittua sä teet! Voi vittu! Idiootti! On 11 OP! Ja liitti kuoli. Ja antakaa mun... Eiks mä just sanonut, että älkää vittu ampuko niitä tynnyreitä? Nyt tapahtuu jotain. Saatana. Me ollaan alakerras, mennään kaikki ylös. Ja mennään kaikki ylös. Kaikki katolle. Kaikki katolle Ja me makaamaan, nyt ei tapeta. Se vittu Vittu ei oo aseita tai mitään mulla. Ei kiinnosta. Ei tää on huono katto, tää on liian matala. Tää on kyllä semikorkea. Ei tässä oo kauheasti korkeampia kattoja. Oli kaikki On tässä katolle. vähän pari. Joku seuraa mua. Missä se tyyppi on? Tuu nyt ylös. No niin, Tässä. sit kaikki makaamaan Ei tähän. se tulee. Tossa on tyyppi. Niin on. Älä Älkää ovelle. Mä sain sit kypärän pois. Mä oon piilossa tässä. Mä katon oveen. Mä voin kattoo oveen. Kattokaa muualle vaan. Se on vitun ovi. Olkaa hiljaa! Joku avas ovi. Joku avas ovi. En oo minä! Ovi. Hyvä. Just näin. Olkaa valmiit, heittäkää granaatti sisään! Heittäkää joku granaatti sisään! Vittu! Tuli väärä granaatti vittu aasit! Mä näen tosta läpi. Älkää ampuko. Tuli ulos. Mä sain yhden. Vittu mun takat tuli. Vittu siitä tulee. Ne vaan ryysimeet. Vittu sai yhden mut. Vittu. 7. Jonne pis vaan istuu sen, siellä on 2 jätkää vielä. Toinen kuoli, yksi kuoli, siellä on enää 1 jätkä. Oi vittu. Yes! Apas! Fuck you bitch! Mitä vittua? Mä olisin 3 AR niinku ihan vierekkäin. Äijät. Miksi mä näen mun hiiren tässä? Mitä, onko fiksiä? Siis mä menin niinku inventoriin, mä lähdin sit nopea pois. Ja mä en pysty niinku liikuttaa mun crosshairia. Mä näen tän hiiren tässä. Vai? Niin. Vittu. Yritä raiskaa. Mä yritän. Yritän raiskaa sua äitis, niin sit se ehkä toimii. Ei auta. Ei me Lähdetään ottaa vittuun ainakin ohjeet tosissaan.